No, haasteita oli siinä ensimmäisenä tietenkin, kun jännittää, että onko niitä asiakkaita, mutta musta tuntuu, että se on jokaisella uudella yrittäjällä se, että mulla oli enemmänkin korona oli se syy, minkä takia mä perustin yrityksen, koska olen sisustusompelija, niin siinä tuli tämä, kun alkoi tulee muodiksi kotoilu, niin ajattelin, että siinä mulla on hyvä sauma sitten iskeä, että ihmiset haluaa kotia uusia verhoja ja päällystää sohvia ja sitten kun olen erikoistunut tämmöiseen säänkestävistä kankaista tehtäviin terassipehmusteisiin ja venepehmusteisiin ja tämmöisiin, niin siinä tuli se idea sitten, että aletaan katsomaan, josko ihmiset nyt enemmän sitten innostuisi tähän sisustamiseen. Et en osaa niistä niinku erikseen sanoa, että olisi ollut se haaste, oli se niinku mun mielestä se, että kumminkin saan ihmisen löytämään itselle, mikä olisi muutenkin ollut ilman koronaa. No, varsinkin sille, että saisin tuon terassi eteen, saisin ihmisille tuotua sen ajatuksen, että noi terassipehmusteetkin voidaan tehdä semmosiksi, että ne kestää oikeasti, että ei tarvi olla joka vuosi vaihtamassa uuteen. Ja saada sitten tuomaan niin kuin ihmiselle se, että totta kai se maksaa aina vähän enemmän, mutta se, että sä saat jättää ne tuonne vesisateeseen pihalle, eikä sun tarvi murehtia niitä, että aina pitää kannella sisälle tai ne menee huonoksi tai sitten niihin ei pysty 5 tuntiin istumaan tai jopa vuorokauteen istumaan. Niin. Mutta sitten siinä se, että en ole itse mikään sosiaalisen median ammattilainen eikä tämmöistä, että saada niin kuin, kuinka tuonne someen sitten tuoda kaikki jutut. Et se on mun mielestä tänä päivänä se tärkein, yksi tärkeimmistä niin kuin mainosmarkkinoinnista. Ja en osannut sanoa oikein muuta, että se, että mainostojen, niin en tiedä, että on kuinka noin printtilehdet ja tämmöiset tänä päivänä. Että kyllä se niin kuin just korona vaikuttaa siihen, kun ei ole messuja, ei mitään tämmöisiä ollut, niin ei päässyt verkostoitumaan niitä kautta. Että se on niin kuin ollut se, palataan siihen ensimmäiseen kysymykseen, niin haaste. Siinä, että on pitänyt itse etsiä kaikki niin kuin kangastoimittajat, lankatoimittajat ja nimenomaan sitten tämä verkostoituminen, niin yrittää tehdä aina kaikkien pienten Insta-juttujen kautta ja tämmöistä. No se on ollut ihan silloin, 2 vuotta ennen kuin mä aloitin yrityksen, niin Eeva Jussilan kanssa kävin juttelemassa ja hänen kanssaan on tehnyt ensimmäisen liiketoimintasuunnitelman ja sen pohjalta mä olen tehnyt sen virallisen liiketoimintasuunnitelman, mistä tämä firma on sitten syntynyt. Et se oli niinku suuri kiitos siitä, että silloin mä saan ensimmäistä kertaa niinku itselle sen oikein, että mitä mun pitää tehdä ja kuinka paljon mun pitää töitä tehdä, että mä pärjään ja tämmöiset. Ja sitten tässä kun sen yrityksen on perustanut, niin nimenomaan into kautta on löytänyt sitä, että sille, että kun on saanut vähän yhteyttä muihinkin Seinäjoen yrityksiin, niin sitten sieltä saan ottaa sitä kautta vinkkiä, että mistä mäkin voisin löytää jotain yhteistyökumppaneja ja tämmöistä, niin kyllä pidän, että into on niin kuin tosi tärkeä yksi siinä tiedonannossa niin kuin täällä Seinäjoella.